jotain boksaattelee. Paska! Vittu, tämä on automaatti tämä pistoola. Vittu, että toi toimi muuten hienosti toi, kun mä viritin ansion sulle. Vittu, täällä kimpoilee! Ei vittu, lähtikö noin luodit vaan ylös? Mut niin, se oli ihan saatana siisti, koska sä juoksit mun ohi. Okei. Okay. Kun mä olin maissa, piilossa, puskassa. No hittalain. Se toimi oikeesti, kun mä pistin pari mortaria, että sä näet sen, missä mä olin. Sitten menin maihin. Mistä kaukaa se ampuu? Mä otan tämmönen... Oi. Vittu, tää ei kyllä varmaan tee paljon mitään kautta. Oi, ja sä oot sait stunnat. Kiitos.